Hyvää huomenta aamukassa, jakson lukea Inderesin kuulijat. Käydään nopeasti Innofaktorin kolmannen kvartaalin tulosta läpi analyytikko Grönqvistin kanssa. Hyvää huomenta. Huomenta. Ihan ensiksi niin yhtiöltä tuli 10:50 tiedote, missä lykättiin pitkän aikavälin taloudellisia tavoitteita. Onko sinulla tähän kommentteja? Yllättikö? No, ei oikeastaan ehkä. Et mehän jo ennen tulosvaroitustakin niin ennusteet on ollut todella paljon alle näitä. Ja nyt tulosvaroituksen jälkeen niin ehkä hekin nyt sitten niin näkee, että ei vielä 2020 nää vaan. Että aivan. Pitkällä jo. Inderes Roastissa muistan Sami ensin on sanonut, että toivottavasti päästään tavoitteisiin 2020. Sieltä ehkä herkimmät lukijat olisi voinut jo tulkita, että ne siirtyy, mutta ei ole voisi arvata. Sitten itse tulokseen. Sami ensin on haastattelu tulossa tänään aamupäivällä. Ollaan menossa tästä tulosinfoon Keilaniemeen tämän jälkeen, mutta pääkohtiin tuloksista. No tuloshan hieman ylitti meidän tulosvaroituksen jälkeen laskeneet ennusteet. Voimakkaasti laskeneet ennusteet. Kyllä. Niin kuin me sanottiin tuossa ennakkokommentissa, että ehkä niin fokustaan tai niin on näissä tulosvaroituksen johtaneissa syissä, mitkä nyt vaikuttaa, että ne on enemmän niin projektien niin lykkääntymisiä tai myöhään käynnistymisiä ja sieltä niin alaskirjauksia tai tappioita, mitä on alaskirjattu. Okay. Mikä tarkoittaa tavallaan, että nämä olisi niin lyhytaikaisia, mutta nyt tässä pitää vähän vielä kysellä Samilta vielä tuossa Q3-tilaisuudessa, että mitkä nämä vaikutukset oli ja kuinka pitkälle kanto siinä mahdollisesti on. Aivan. Eli me mennään tästä seuraavaksi tulosinfoon. Se starttaa 10:00 Keilaniemessä Innofaktorin pääkonttorilla ja sitten tulos Sami Ensio haastattelu. Toivottavasti saadaan sulta vielä tänään mahdollisesti pikakommenttia myöhemmin tänään sijoittajille. Haluan tähän loppuun mainita, että Inderes keskusteluryhmissä, eli meidän etusivulta löytyy keskusteluryhmä, on hauska ketju tuloskauden poimintoja, eli parhaita osakepoimintoja vielä tähän lopputuloskauteen. Mutta hyvä, jatketaan me tästä seuraavaksi Espooseen. Lähdetään Keilaniemeen. Jes, palataan pian linjoille. Kiva.